Me ollaan teidän hosteja, mun nimi on Riina. Nimi on Praise. Ja tänään meillä on aika erikoinen jakso. Kyllä. Se on suomeksi. Ja meillä on meidän ensimmäinen vieras meidän podcastissa tänään. Oi. Joonatan, tervetuloa meidän podcastiin. Kiitos paljon. Mikä fiilis? Tosi hyvä fiilis. Mä oon aika vähän tehnyt podeja, mutta musta tuntuu, että tänään on hyvä päivä päästä keskustelemaan hyvistä aiheista. Mä oon innoissani. Mä sanoinkin jo tossa ennen kuin mä tulin, että mä oon teidän suuri fani. Niin. Joo, ihana, kiitos. Ja siis me ollaan tosiaan rupateltu tässä jo melkein tunnin verran. Siis siinä olisi pitänyt olla meidän podcasti. Mut ei se haittaa. Me ollaan nyt tässä tänään ja keskustellaan. Meillä on tosi ihania aiheita ja hyviä juttuja, mistä me halutaan puhua tänään. Ja näin. Mutta ennen kuin mä päästän sut puhumaan, niin mä haluan kertoa, että mistä mä tunnen sut. Koska ihmiset varmaan miettii tuolla, että hei, kuka tää tyyppi on, mistä te tunnette ja miten te saitte hänet tänne. Niin sä oot mun veljen yksi parhaista kavereista. Ehkä ainoa paras. Oikeasti. Paljastuksia. Ei mut ihana. Ja sä oot niinku meidän perhetuttu. Sä oot viettänyt joulua meidän kanssa. Me ollaan oltu grillaamassa, ollaan katsottu linnanjuhlia ja kaikkea. Et sä oot niinku meidän perheelle läheinen. Joo, kiitos. Niin on ihana, että sä oot täällä tänään. Mun äiti tykkää susta tosi paljon, sen mä tiedän. Mä sanoin sun broidille, että sun äiti on ainoa, joka kutsuu mua Papa Jonathan. Oikeasti. Ihana. Kuka muu ei kutsu? Joo, ihana. Joo, ja mä oon siis kuullut susta hänen kautta. Mä muistan, oliko se silloin, kun hän oli jouluna teillä? Jouluna ainakin, joo. Joo, joo. Mut ennen sitä sä oot varmaan kuullut joskus silloin. Olinko? Ei mun mielestä. Et sä kuullut Joonatanista ennen? Ei. Okei. Se oli just silloin. No mut joulun kuitenkin, joo. Ja se laittoi mulle ääniviestiä, että täällä on yksi Jonathan. En mä nyt tolle apua. Ei, mut mä sanoin, että siis mä oikeesti juttelin sun kanssa melkein tunnin. Siis niin hyvällä tavalla. Siis joo. On niin tosi järkevä tyyppi. Joo, siis oikeesti. Joo. Niin. Ja se oli... Katsotaan tänään, onko mä järkevä tyyppi. Ei, kyllä sä oot. Ja se oli kans yksi semmonen hetki, että me oltiin ehditty puhua ehkä pitempään. Niin se oli niinku tosi kiva. Ja mä olisin kyllä, täällä on hyviä asioita ja ideoita. Ja sillä sain kuulla lisää. Kiitos. Samoin. Merkitsee paljon. Ihana. Mut kiva, että sä oot meillä täällä tänään. Ensiksi sä voit esitellä itsesi. Kuka sä oot, mistä sä tuut, missä päin sä asut ja kaikkea. Ei tarvitse kertoa ihan niinku... Pankkitunnukset, henkilötunnukset. No siis mä oon Joonatan. Mä täytin just viikko sit 26. Oi, onnea. Me oltiin viettää mun synttäreitä ja tultiin takaisin. 26-vuotias. Mä oon tällä hetkellä asun Kalliossa siinä lähellä Tokoerantaa. Tykkään sitä alueesta. Vaikka on työmaa Hakaniemessä. Me ollaan pyöritetty kohta 4 vuotta tämmöistä olohuonetoimintaa, mikä on Diakonissa-laitoksen alla. Sitten mulla on siinä sivussa tämmönen yritys nimeltään Jälkiturva, jossa mä teen vähän samaa, missä tuolla olohuoneellakin, mutta sitten mä oon keskittynyt siihen paljon enemmän tämmöiseen niinku kehittämiseen, eli nuorille suunnattujen palveluiden kehittämiseen. Joo. Kuulostaa tosi hyvältä. Aika paljon kaikkea. Joo. Mutta mä tiedän susta sen verran, että sulla on ollut tosi niin kun, ehkä raskas lapsuus, jos mä voin sanoa sen niin. Niin mennään vähän taaksepäin ja sitten me päästään puhumaan olohuoneesta ja kaikesta muusta. Et miten sä oot päässyt tänään tähän pisteeseen, missä sä oot? No siis niin, mulla on ehkä tietyllä tavalla erilainen tarina. Kyllä. Mä en oo ite ehkä halunnut ikinä tehdä näitä töitä, mitä mä tänään teen. Joo. Et siinä on hyvä tarina tuolla takana, koska mä ajattelin aina, että musta olisi ikinä tähän. Ja mä siis itse asuin 12 vuoden ajan lastenkodissa. Joo. Mä muutin 6-vuotiaana lastenkotiin Sipooseen, missä mä kasvoin, ja sit siellä oli mun ensimmäinen yhteisö. Me oli tiivistä lastenkoti, kun meitä oli siellä parhaimmillaan 7 nuorta. Niin sitten ymmärsin siinä jo vaiheessa, että oli tärkeää nimenomaan niin kuin olla niitä ihmisiä ympärillä. Ja sitten mun elämään tuli semmoinen tietynlainen muutos, kun mä täytin 18, niin piti muuttaa sieltä pois. Ja silloin mä olin tosi iloinen, mä olin silleen, että vihdoin oma käy. Joo, mä olin just kysymässä, että miltä tuntui. Mut sit siinä oli se alkuhuumaa, mikä kesti se 2 viikkoa. Sit mä huomasin nopeasti, että musta tuli yksinäinen. Ja mä aina korostan tän, että mä olin yksinäinen, vaikka mulla oli ihmisiä ympärillä. Et se oli sillä tavalla eri, koska mulla ei ollut enää se yhteisö, mitä mulla oli. Eli ne ihmiset, jotka oli aina siellä, jos mä tulin kotiin. Niin silloin mä huomasin, että se oli paljon suurempi ongelma. Niin sitten mä rupesin miettimään erilaisia tapoja, miten mä voisin itteni auttaa.
Ja sitten kun on itse kasvanut lastenkotipiireissä, niin ymmärsin, että monella muullakin oli näitä haasteita. Sitten mä olin silleen, että mun pitää tehdä asialla jotain. Siinä meni oikeasti joku 4 vuotta ennen kuin mä pääsin vauhtiin. Et piti vähän ideoida sitä, mitä haluaa tehdä. Ja sitten oli itselläkin semmosia elämäntilanteita, missä ei ollut vielä niin kuin mahdollista lähteä tekemään mitään. Mutta semmonen pieni tausta tohon, että mistä kaikki lähti. Joo. Mutta jos me hypätään vielä taaksepäin, koska sä mainitsit, että sä oot lastenkodissa ja ihmiset voi miettiä sillä että no miten sä päädyit sinne, niin kuin mitä tapahtui. Haluatko sä kertoa siitä? Jopa siitä, että miten sä tulit Suomeen, koska ehkä ihmiset ei tiedä, että sä oot, no en mä tiedä, että ihmiset ei tiedä. Mä tiedän, että ette tiedä. Että sä et syntynyt Suomessa, vaan Kongossa ja sit sä muutit sieltä tänne. Ja miten se matka tänne Suomeen vaikutti ja muutti sun elämää? No siis, mullahan on silleen, että mä Kongosta muutin, mä olin päälle 5 ja meillähän oli sellainen tosi nuori, sellainen tilanne, että mun äiti tuli ennen mua jo Eurooppaan. Mun äiti lähti Ranskaa opiskelemaan ja sit mä jäin Kongoon isovanhempien luokse. Ja millaista se oli? No siis puhuta siitä. Siis, mä muistan aika vähän, mutta mä muistan tosi tarkasti asioita. Me asuttiin siis Matadissa. Se on semmoinen satama-alue Kongossa, missä on paljon kukkuloita. Niin sit mä muistan, että me oli semmoinen meidän kodin lähettyvillä semmoinen kivi, missä mä aina istuin. Niin sit se on aina jäänyt mun mieleen. Ja sit mä muistan myös sen, kun mä lähdin joka päivä kävelee kouluun. Ja sit mä muistan myös mun parhaan kaverin, että hänen nimi oli Akilas. Okei, aika siisti. Ne on tommosia asioita, mitä mä muistan. Mut siis mun äiti tuli Suomeen Ranskaa opiskelee ensin. Ja sitten hän tuli sitä kautta tänne Suomeen, niin sitten mun isovanhemmilla oli jotenkin tärkeää, että mä olin sen ikäinen, että mun piti tulla mun äidin luokse. Ja sitten mä tulin, ja siinä oli tietynlainen prosessi, mitä piti vetää ennen kuin mä edes saavuin. Mutta sitten kun mä saavuin, niin hän oli alkanut uusi elämä. Ja sitten siinä oli kaiken maailman tämmösiä niinku eri tilanteita, mitä tuli vastaan. Ja sitten aika nopeasti mä päädyinkin lastenkotiin. Eka vastaanottokeskuksen kautta ja sit siitä lastenkotiin. Miltä se tuntui? No siis niin kuin ne ekat yöt siellä. Siis tai niin kuin miten se koko prosessi meni, että kerrottiinko sulle, että miten se homma niin kuin ja mitä tapahtuu edennyt tai. No siis mullahan oli silleen, että mä en osannut suomea. Niin. Oh my god, that's true. Kato, jäänyt kokonaan mielessä. Mä en puhunut suomea, oli just tullut, että olikohan siis alle viikko täällä ollut. Niin mä en puhunut suomea, muistan tuli semmonen tulkki ja sitten hänen kanssa kommunikoitiin vaihetta. Mut siis ensimmäinen päivä, kun sä kysyit, oli ihan hirveä, koska ruoka. Mä join vahingossa siis tiivisten mehuun. Mä en ole siihen mitä laittaa vettä. Mut sit tavallaan kun mä olin niin nuori, niin sit mulla oli jotenkin se lapsen mielikuva. Mut muistatko sä, että miltä susta tuntui sillä hetkellä? Pelottavalta. Et se oli pelottavaa, koska se oli silleen, että mulla oli uusi ympäristö. Mä en tuntenut ketään, mä en tuntenut miten täällä toimii asiat. Mä en myöskään osannut edes kommunikoida, miltä musta tuntuu. Niin, totta kai. Ja sitten vielä kun on se lapsi, jotenkin semmonen tietynlainen ehkä niinku pelkokin siitä, että mitä ympärillä tapahtuu. Niin sit kun noita yhdistää, niin mä vaan odotin, että mitä tässä käy. Että semmonen ehkä niinku mielikuva siinä oli. Miten sä opit sit niinku suomeen, tai silloin kun sä olet oppia suomeen, niin miltä susta niinku tuntui, ja se kun sä kommunikoit ihmisten kanssa? Tai oliko se siinä vaiheessa vielä niinku vaikeeta, vai miltä susta tuntui? Koska että yleensä me hypätään tosta pisteestä, tai mä oon kuullut sun tarinan ennen, niin tosta siihen, että sä pääsit pois lastenkodista. Mut ennen sitä niinku välitila, että kun sä päädyit sinne, sit se prosessi, ja niinku puhutaan sit myöhemmin siitä, että sen jälkeen mitä tapahtui. Joo, mulla oli silleen siis kun mä jouduin hetken olemaan semmoisessa vastaanottokeskuksessa, nimenomaan se eka yön, missä maistoin tiivistä mehua. Niin mä olin siellä hetken, että 2 päivää mä taisin olla siellä. Siellä oli muitakin nuoria, osa oli suomalaisia, tai Suomessa olleet jo, niin sitten heillä oli just se enemmän kielitaitoa, mulla ei, niin sit me ei voitu keskenään kommunikoida. Mut sitten mä aika nopeasti just kävin kaiken maailman kielikursseilla ja kaikkea tollaista, niin sitä kautta tuli se suomen kieli. Mutta
mähän niinku oikeesti opin vasta puhumaan suomea, kun mä aloitin koulun. Mulla oli semmonen opettaja Hilkka Ruus, joka on menehtynyt jo, mutta hän kysyi multa yksi päivä, että mitä sä Joonatan haluat olla isona? Sitten mä olin silleen, että mä haluan olla liikemies. Sitten se oli silleen, no okei, että sun pitää puhua silleen, että kaikki ymmärtää, mitä sä sanot. Koska mä olin ainoa maahanmuuttajataustainen siinä koulussa. Kaikki muut puhu suomeen, oli suomalaisia. Niin sitten se, että silloin kun sä puhut, kukaan ainakaan erota, että sä et ole täältä. Niin sitten hän loi semmoisen säännön, että joka välitunti se 15 minuutin ajan me jäädään opiskelemaan suomen kieli. Sulla on ollut ihana opettaja. Siis tämmöiset opettajat pelastaa elämiä oikeesti ja muuttaa. Joo, ja sit kun mähän olin lapsi, mä vihasin. Mut sit kun oli talvi kylmästä, mä silleen okei, nyt mä jään. Mut joo, ja sit kun siinä tulee just semmonen, että on ihminen, joka ei ole sulle mitään, mutta sit haluaa antaa sulle niin paljon. Mutta sit sitä kautta mä opin ehkä kommunikoimaan myös ja ymmärtämään jopa niinku omaa tilannettani paremmin. Ja sitten myös niinku rupesin sisäistämään tiettyjä asioita, mitä siinä ympärillä oli tapahtunut. Ja me ollaan siis nyt Sipoossa, eli siellä lastenkotiaikoina. Joo. Ketkä oli sulle niinku läheisiä tyyppejä tohon aikaan? Tai keistä tuli tosi läheisiä sulle? Oliko sulla siellä niinku ihmisiä, keitä sä niinku kutsuit sun ystäviksi? No, mullahan on silleen, että mä lapsena olin paljon huonompi ottaa ihmisiä vastaan kuin vaikka mitä mä oon nytten. Et sit niinku, jos joku oli vaikka lähellä päästä mun lähelle, niin sit mulla oli tietynlainen este. Joo, joku muuri. Joo, ja sitten just semmonen, että piti testata paljon ihmisiä. Mutta mä asuin siis sellaisessa lastenkodissa, missä oli paljon muitakin nuoria, niin meistä tuli aika nopeasti semmoinen tietynlainen perhe, ja sitten siihen aikoihin, kun mä tulin, mä olin ainoa poika. Okei. Sitten siellä oli 6 isosiskoa. Ja sitten kun niillä oli niin pehmeä ja lämmin ote, niin sit se helpotti sitä prosessia. Niin mä sanoisin, että he ja sitten ne aikuiset, jotka siellä oli. Ja sitten ehdottomasti just se Hilkka ja hänellä oli ehkä vielä voimakkaampi rooli, koska jotenkin halusi niinku vielä mulle henkilökohtaisesti opettaa niitä asioita, mitkä olisi mulle tärkeitä nimenomaan siihen omaan. Mitkä auttaisi sua. Niin, unelmaa. Joo. Ihanaa. Entä tona aikana, kun sä olit lastenkodissa, millainen suhde sulla oli sun perheeseen? Et kommunikoitteko te, olitteko te yhteydessä ja miltä se vähän niin kuin näyttää tänään? Hyvä kysymys. Meillä on silleen, että meidän koko perhekuvio on tosi semmoinen tietyllä tavalla monimutkainen. Me ei olla melkein kaikki afrikkalaiset. Joo, siis valitettavasti. Oikeesti. Me ei olla hirveän läheisiä, jos niinku rehellisiä saa olla. Ja sit musta tuntuu, että mä oon joutunut hyväksyä se myös tosi pienenä. Et mä niinku muistan joskus 8, 9, alle 10-vuotiaana mä rupesin miettimään, mitä ero on sukulaisella ja perheellä. Niin sitten mä tulin siihen tulokseen, että sulla voi olla sukulaisia, nimenomaan ne ihmiset, joiden kanssa sulla on sama verta, ehkä sama sukunimi, mutta sitten se perhe on ne ihmiset, jotka asuu ympärillä. Niin sitten mulle ne perheet oli nimenomaan ne ihmiset, jotka oli mun ympärillä. Ja nimenomaan niissä paikoissa, missä mä olin. Niin sit nykyään, jos joku kysyy multa, mikä on sun tai ketkä kuuluu sun perheeseen, niin mä en välttämättä sanoisi ne ihmiset, jotka on mulle samaa verta, että ne on enemmänkin ne ihmiset, jotka on aina ollut siinä. Mutta niin, ja sit me varmaan niinku tossa tuli hyvin esiin, että kaikissa afrikkalaisissa perheissä on. Valitettavasti. Ihan oikeasti. Niin, mut mä toivon, että meidän suku löytää parempia työkaluita kommunikoimaan, koska siihen liittyy monia ehkä asioita, mutta sitten mietin myös, että jos mulla tulisi joskus itsellään lapsia, niin sit mä ehkä jollakin tavalla myös niinku haluaisin heille luoda semmoisen ympäristön, missä ei olisi mitään kitkaa. Kyllä, joo. Mutta toi on niinku tosi hyvä ajattelutapa. Tosi tärkeä. Jos mä itsekin mietin mun omaa perhettä, silleen aika stabiili perhe ollut, mutta kyllä mä huomaan, että puuttuu tosi monia työkaluja. Mitä siis ei vaan niinku ei ne niinku saanut sit niitä työkaluja. Mutta se on kans, että jos sun omilla vanhemmilla ei ole ollut niitä työkaluja, niin eihän ne pysty sit niinku, tai jos niiden vanhemmat ei ole myöskään pystynyt niinku
antaa heille, niin ei hekään pysty antaa sulle. Että se pitää alkaa jostain. Ja se on ihanaa, että sä sanoit, että sä haluat myös sun omille lapsille. Että se on ihanaa, että sä niinku haluat olla se, joka aloittaa sen. Kyllä. Ja musta tuntuu, että varsinkin meidän sukupolvessa me ollaan semmoinen sukupolvi, että meidän pitää aloittaa tosi paljon kaikkea, mitä meillä ei ollut. Yep. Ja se on valitettavaa. Joo. Mutta sä puhuit vähän sun ystävistä. Ketkä on sun hyviä ystäviä? Ja mitä ne merkitsee sulle? Sun veljen lukuun niin? Ei, mutta mä koen, että ystävyyssuhteet on niinku siunaus ja niinku maailman tärkein asia ja niinku perheen rinnalla, etenkin jos on niinku hyvä perhe ja näin. Mutta jotenkin ystävät tekee elämästä niin rikkaan. Niin miten sä näet ystävyyssuhteet? Ketkä on sun ystäviä ja niinku ystävyyssuhteista? Ja mä lisäisin, että miten sä valitset sun ystävät. Hyvä kysymys. Prosessi. Niin. Onko se enää muuria? Niin. Tosi hyvä kyllä. Siis mä oon Sipoosta alun perin, just sieltä lastenkodissakin ollut. Niin mulla oli semmonen haaste siellä, että mä en niinku saanut luotua semmoista tietynlaista niinku ystävyyssuhdetta. Mut se oli tavallaan myös mun oma vika, koska mä olin tosi huono niinku tuomaan itseni esiin, että kukaan ei oikeasti tiennyt. Niinku, musta tuntuu, että kukaan ei edes tiennyt, että mä asun lastenkodissa siellä. Mä olin niinku, mä en puhunut mitään. Mä olin tosi semmonen, että ne kaikki varmaan tietää. Niin sit se oli varmaan myös se mun suurin syy, minkä takia niinku ei muodostunut semmosia, niinku, sanotaanko syvällisiä niinku, ystävyyssuhteita, koska mä en myöskään osannut antaa itsestäni niin palasia. Mutta sitten mä rupesin huomaa, että mä löysin sit jostain syystä vaan. Mähän niinku, kun mä asuin Sipoossa, niin mä tulin tänne kouluun. Mä aloitin ammatin koulun täällä ja sitä kautta mä niinku löysin vaan yhtäkkiä semmoista ihmistä mun ympärille. Sitten ne oli sellaisia ihmisiä, sitä on tosi jännä selittää, mutta heidän kohdalla oli silleen, että vaikka mä olin hiljaa, mutta ne ties, mistä on kyse. Okay. Joo, ja sit mä muistan, tää oli korona-aikaa, tiiäks. Nämä ihmiset on ollut mun ympärillä jotain 7-8 vuotta. Mä oon silleen, hei muuten, että mä oon muuten asunut lastenkodissa. Oikeesti? Me tiedettiin, tiiäks, ei sä ikin puhu sun perheestä, tiiäks. Joo. Et sit mä olin silleen, wow. Et ne ties, joo. Ties, ja sit myös ne oli sellaisia ihmisiä, että ennen edes prosessia, niin sit just se, että jonkun äiti kutsuu sua kylään, joku äiti tekee sulle ruokaa tai joku pyytää sua nimenomaan, tiiäks, viettää sun synttäreitä ja kaikkea tollasta. Niin sit mä rupesin miettimään, että mikä mulle on just se ystävyyden mittari. Et se oli se, että oli ihmiset, jotka halus antaa mulle paljon, mutta ei ikin pyytänyt mitään. Eikä niiden tarvii edes. Ja sit se oli mulle tosi mullistavaa, koska just se, että jos sä et ole ikin kokenut mitään tollasta, niin sit se vastaanottaminen oli silleen, että okei, että koska useimmiten silloin kun mä olin nuorempi, mulla oli aina semmoinen, jos joku antaa sulle jotain, sulla on pakko antaa takaisin. Mut sit joku ihminen antaa sulle jotain, eikä vaadi mitään takaisin. Sitten voi silleen, vitsi tää on niinku outoa, mutta tavallaan myös normaali. Ja sitä kautta ehkä pääsi elää sitä normaalia elämää. Että sulla on ihmisiä, jotka haluaa sulle hyvää. Niin ei tarvi olla sunkaan samaa verta, samaa sukunimen jakaa. Ne on vaan sulle. Niin sit, joo, ja sitä ehkä, että se ehkä niinku avasi sitä omaa maailmaa. Ja sit se myös antoi niinku ymmärtää, että niinku, tossa on just se perhe. Ja sun veli on yksi. Sitten on paljon muita. Paljon muita semmosia. Ja sit varmaan itellä niinku parhaimpia asioita noissa on se, että ne on, koska just se, että sanotaan vaikka, että sulla on ollut haasteellinen lapsuus, niin suurempia vaikeuksia tulee siinä, kun sä haluat, että on ihmiset, jotka on nähnyt sun matkan. Joo, se on tosi tärkeät. Joo, niin mä oon iloinen, että on semmoiset ihmiset, jotka mä oon silleen, hei muistatko muuten ton jutun? Sitten on sille, kyllä ne muistaa. Joo. Ihanaa. Siis jotenkin tosi, sua on ihana kuunnella, kun sä kerrot. Ja kiitos. Niinku, siis mä oon sanonut Preissellekin, mä oon kehunut sua oikeasti. Siis mä opin niinku arvostaa sua, kun mä niinku kuulet lisää. Joo. Siis jotenkin sua on ihana kuunnella ja siis en mä tiedä, susta tulee semmonen lämmin tunnelma. Mutta on ihana kuulla. Mut mitä sit tapahtui siinä, kun pääsit pois sieltä lastenkodista ja pääsit elää sun elämää? Millainen se muutos oli sulle?
Tai saanko mä kysyä vielä, että miten se niinku oikein toimii, kun mä en itse tiedä mitään näistä asioista? Hyvä kysymys. Onko se silleen, että sä oot vaan 18, sit sä vaan niinku lähet menee? Auttaako ne sua vielä? Miten se niinku toimii? Että ne hankiks ne sulle asunnon ja sit sä vaan niinku oot omillas vai joo? Niin. Tosi hyvä kysymys. Ja varmaan opitaan mekin jotain. Niin, hyvä lisätä tähän. Siis, ja se toimii näin, että kun sä oot täyttämässä 18, niin aloitetaan tämmönen prosessi, itsenäistymisprosessi. Aivan. Mikä tarkoittaa sitä, että nimenomaan että autetaan sua, etsii asunto ja sitten sulla on kaupunki, mihin sä kuulut, tai kunta. Sitten mä kuulun Espoon jälkihuollon piiriin, mikä tarkoittaa sitten, että mulla tulee Espoon päästä sosiaalityöntekijä ja ohjaaja, kenen kanssa me aloitetaan se prosessi voidaan aloittaa jo 16-vuotiaana. Et sit siinä on aikaa käydä läpi. Ja mullahan oli silleen, että mulla on siis yleisurheilutaustaa, voittanut 3 SM-mitallia. Come on, mitä? Joo. Wow. Joo, niin silloin se urheilu tosi isossa roolissa. Niin sit kaikki päätökset, mitä mun piti tehdä se urheilu ympärillä. Niin sitä kun me mietittiin mulle, että missä mun kannattaa asua, ja mä asuin Sipossa, ja sitten kävin kouluun Helsingissä. Mulla meni 1,5 tuntia per suunta. Niin se oli tosi pitkää, ja sit jos mä kävin vaikka treeneissä, mun piti aina odottaa tosi pitkään, että mä pääsen kotiin. Niin se loogisin tapa mun mielestä oli nimenomaan niinku saada se asunto lähellä Helsinkiin. Mut se ei käynyt päinsäkään. Mitä tapahtui? Oi, ei se käynyt päin. Sä oot 2 vuoden ajan jo kertonut sun haasteista. Et jos mulla alkoi 8 koulu, mun piti herää 5:45. Koska mun piti olla 8 koulussa. Niin sitten jos mietittiin mulle ratkaisua, ettei mun tarvii nimenomaan enää kärsiä, vaan käydä kouluun hyvin, harrastaa sen sivussa, niin sit se päätös ja ratkaisu ei voi olla silleen, no nyt sulla on asunto jostain Espoon perällä, missä sulla menee taas sama. Niin sit mä olin silleen, että meillä oli siis tämmönen viimeinen palaveri, missä niinku piti lyödä lukkoon jo se asunto. Ja sitten kaupungilla on myös se, että ne tarjoaa sulle niiden omia asuntoja, niin tai jälkihuollolla on tietyn verran niitä asuntoja. Sitten kun mä katoin sitä sijaintia, ja tää on siis ihan oikea tilanne, me istutaan siinä palaverissa, sitten mä katson tätä sijaintia, sitten mä laitan Google Maps. Sitten siinä näyttää, että 57 minuuttia, sitten mä säästän 3 minuuttia. Sitten mä sanoin, että mä en ota tätä asuntoa. Ja siinähän on se, että jos sä et ota asuntoa, mitä ne tarjoaa, niin sit se on sun vastuulla homma. Ja sit mä vähän siinä innostuin liikaa, että mä uhosin, että mä tuun löytää. Koska sit siinä on myös sekin, että sulla on tietty hintahaarukka, 700 euroa. Mä uhosin, että mä tuun löytää 700 eurolla keskustasta asunnon, mikä on lähellä mun kouluun ja lähellä harrastuspaikkaa. Joo. Aika rohkea. No, tosi rohkea. Sit siinä kävi silleen, no mä en tiennyt. Sun pitää oikeesti ite etsiä. Mä rupesin etsiä oikotiestä. Sitten kaikki asut, mitä mä katsoin, mä kävin katsoa, otettiin jo, joku vuokras. Sitten mä näen yhden asunnon, se oli Hämeentiellä, sille vitsi hyvä sijainti. Keskustassa, mun koulu oli Pasilassa, pääsin kätevästi. Mut siinä ei ollut yhtään kuvaa. Siitä tietää, että ei yhtään kuvaa. Sitten mä oon silleen, ja sit sit kun mä en ottanut sitä asuntoa, mitä Espoo tarjosi, niin sit mulla oli siis 4 viikkoa aikaa hommaa itselleni asunto. Muuten mulla ei ole asuntoa, koska mä olin täyttämässä 18, niin sit mun piti muuttaa pois. Niin sitten 4 viikkoa. Ja sit kun mä olin 4 viikon aikana jo käynyt 2 viikkoa ajan katsomassa asuntoja, ne kaikki oli mennyt, tai jotkut olivat liian kalliita, niin sit mä oon silleen, että tää on ainoa tää, missä ei ole kuvaa. Sitten mä laitan viestiä vuokravälittäjälle, hän silleen, että oli itse omistaja, laittoi, että että hän voi tulla hänen äidin kanssa näyttää mulle asuntoa. Sitten mä menen sinne asuntoon, siinä Hämeentie 23 taisi olla se osoite, semmoinen hieno pinkki talo. Mä olin kattonut lapsuudessa paljon salkkareita. Mä näyttää samaa, tosi kiva. Mä odotin siinä rapusta, ne tulee, tosi mukava nainen, hänen poikansa, ja sitten ne avaa oven, ihan pölys ja rappus. Mä silleen, no tää varmaan takia ei ollut, kun se oli putkiremontti. No niin. Sitten mä olin silleen, se on loppumassa kohta. Sitten me mennään siihen itse asuntoon täydelleen, tiiäks, just rempattu putki. Sitten se on vielä 700 vajaa 44 €. Silleen, että vitsi, tää on hyvä löytö. Ei, tää on hyvä löytö. Sitten mä oon silleen, että
mä kyllä otan tästä silleen, että joo, tässä on kuule semmonen juttu, että eilen kävi kattoo yksi nainen tätä asuntoa, ja hän kertoi tänään, että hän ottaa tämän asunnon, ja soitti meille just ennen, kun me oltiin tulossa tänne. Et jos hän ei ota tätä, me voidaan palata suhun, mutta tällä hetkellä se on mennyt. Sitten mä oon silleen, että ei vitsi! Joo. Mä otan ratikan Pasilaan, ja sit mulla ei enää vajaa 2 viikkoa aikaa löytää tällainen kämppä. Mä otan ratikan Pasilaa, koska Pasilat mun piti ottaa juna Keravalle ja Keravalta bussi Sipooseen. Wow. Mä oon siellä... Mä oon siellä junassa, mä oon silleen, että ehkä mun ei pitänyt uhoa. Että pitäisikö mun vaan soittaa sille mun sosiaalityöntekijälle sanoa, että mä muutan sinne Espoon perälle. Sitten mä oon silleen, että kello oli siis jo 4, että ne menee kiinni. Et vitsi, että ehkä mun pitää vaan niellä mun ylpeyden ja huomenna soittaa. Mä oon silleen, ei vitsi, että kyllä tässä on joku, tiedäkö? Joo, että kyllä jotain vielä. Sitten Pasila, mä odotan junaa. Sitten Pauli oli se vuokraantaja ja sitten soittaa mulle. Sitten mä silleen, ei vitsi, unohdinko mä jonkun mun jutun. Sitten Pauli soittaa, no silloin mä en tiedä kuka soittaa, mutta se oli Pauli, joka soitti. Sitten mä vastasin, moi, se on silleen, hei, tässä Pauli, näytettiin sulle 25 minuuttia tätä asuntoa. Et mitä pidit? Mä silleen, joo, tosi kiva, just mun niinku, hintaharukkaa näin kysyin, mitä pidit. Mä tykkäsin. Antaa tää mulle kämppä. Exactly. Sitten mä silleen, että joo, kyllä mä tykkäsin ja ikävä, että se nainen, niinku, tai ikävä mun puolella, mutta onnellinen hänen puolella. Niin, hyvä hänelle, joo. No hei, kuule, nyt kävi semmonen juttu, että hän just soitti, että hän sai toisesta kaupungista töitä. Ei voinutkaan ottaa sitä. Ja siis kato, mulla on silleen, että jotkut sanoo, mä oon Hannu Hanhi. Mut toi oli niitä hetkiä, että sit mä olin silleen, ootteko te vielä siinä asunnossa? Sanoi, että joo, mä otan taas ratikan Pasilla. Ihan vaan se, että mä saan allekirjoitettua se soppari. Sen heti, joo. Meidän Pasilla saatiin kirjoitettua soppari. Sitten mä olin niin iloinen, että mä lähetin niillä oli ne sossut, ei ollut töissä, mutta niillä oli WhatsApp. Okay. Mä lähetin niille kuvan vuokrasopimuksesta. I told you. Joo. Sitten mä pääsin muuttaa Helsingin ja sitten se helpotti mun elämää. Se oli se urheilu lähellä. Ja semmoinen tietynlainen ehkä oma usko oli siinä vahvasti mukana. Joo. Ei, mutta toi on tosi tärkeä. Mä puhun Preissille aina siitä, miten lasten pitää saada onnistumisen kokemuksia. Mutta mä koen, että myös aikuisena sun pitää saada semmosia kokemuksia, että sä oot onnistunut jossain. Että sä teit jotain ja sit se niinku meni läpi. Koska oikeasti se jotenkin niinku kasvattaa sitä sun itseluottamusta. Ja sitä, että sä tiedät, että okei, no mä uhosin jo ja nyt mulla on pakko oikeasti tehdä jotain. Ja sit sä niinku teet sen. Se on jotenkin niin tärkeetä. Niin tärkeä. Joo. Mutta tosta sit sä sait sun kämpän. Miten sitten, jos puhutaan vaikka itsenäistymisestä, kun sä puhuit siitä vähän aikaisemmin, miten sä sit koit, että sä niinku pääsit eteenpäin sillä sun kämpällä? Tai miltä se niinku tuntui? Että sä oot nyt pois, sä oot 18, sä asut yksin. Teet omat ruoat. Tosi tärkeä. Peset omat vaatteet, tai en tiedä miten se toimii siellä. niin millainen se muutos oli? Miten sä koit sen sun niinku itsenäistymisen? Koitko sä, että sä olit niinku, nyt sä oot aikuinen? No siis niin, siellä lastenkodissa me oli aina silleen, että siellä tehtiin ruokaa. Okay, no niin. Joskus me oli jopa oma kokki. Joo, okay. Luksusta. Joo. Me ei promotata kyllä. Ei. Mutta siis meillä oli oma pyykkipäivä. Mulla oli perjantaisin mun pyykkipäivä. Mutta ja sit jos jollakin oli pyykkipäivä siellä, sit sillä ei ollut vaikka vaatteita, saitte sopia. Käytiin niinku puhtaasti kauppaa. Okay. No niin, joo. Mutta siis se itsenäisyysvaihe, mä olin tosi innoissaan sit, koska mä olin pitkään odottanut, että mä pääsin pikkukunnalta pois. Jotenkin semmonen hikku päästä Helsinkiin. Mä rakastan Helsinkiä edelleen tosi paljon. Mut sit aika nopeasti mä hommasin, se niinku tuotti mulle pettymyksiä se itsenäistymisvaihe. Et mulla oli se asunto, mulla oli niinku koulu, mutta ei ollut mitään muuta. Sitten mä oon silleen, että onks tää niinku aikuiselämä? Joo. Sulla ei oo, niinku, mä oon katsellut 7 kertaa päivässä mun valkoisia seiniä. Et ne ei muutu ne värit. Ja sitten myös sekin, että sit mä oon silleen, ja sit jotenkin kun sä luulet, että se prosessi on semmonen, mikä niinku puskee sua olemaan parempi tai pärjäämään. Eteenpäin jotenkin, joo. Sitten mä oon silleen, missä ne puskurit on? Ketkä puskurit? Joo, sit mä oon silleen, että vitsi, tää on huijaus. Se on. Joo. Ja sit vielä se, että kun sulla on se sosiaalityöntekijä ohjaaja, mut
sä olit myös tosi tarkkana ja sä ymmärsit, että mitkä on semmosia asioita, mitä sä heille voit tuoda. Jos oli vaikka joku tämmönen niinku asiakirja, ne oli ammattilaisia. Mutta sit jos mulla oli sydänsuru, ne oli kaukana. Niin. Ne ei oo niinku sun ystäviä. Ei edes ystäviä, mutta ei myöskään se yhteisö, mitä sulla oli aikaisemmin ollut. Niin silloin mä rupesin vähän tunteilee. Ja vaikka se oli myös sitä aikaa, mä rupesin niinku omien ystävien kanssa myös lähestymään. Mutta sit mitä meidän niinku sukupolven pitää ymmärtää, että se on eri asia, että sulla on se oma ikäinen kaveri, kenen kanssa voit puhua kaikesta, mutta sitten kun sä tarvit eri tavalla myös sitä erilaista niinku näkökulmaa, ja sitten vielä jos oli varmaan sellaisia asioita, missä tarvii semmoista vertaistukea, niin sit kun sä sait se yhden osion sun omilta kaverilta, ja yleensä se oli myös sitä, että sä pääsit niinku tietyllä tavalla niinku, saamaan semmoista tietynlaista lohtua, mutta se, että sä sait tuoda se asian eri näkökulmasta, niitä ei ollut. Niin sit mä olin silleen, että mikä ihme systeemi. Se on just se puskuri. Joo, ei ollut se puskuri. Se ei ollut. Ja sit siis hetken mä olin silleen, että okei, mutta jossain kohtaa mä rupesin olemaan myös tosi vihanen. Ihan siinä mielessä, koska mulla tuli semmonen olo, että se järjestelmä, joka piti mua auttaa, petti. Ja pahastikin, koska et mitä järkeä sä poimit mun yhteisöstä, missä on mulle kaikki ne tärkeät ihmiset. Sit sä laitat pikku yksiöä, missä seinät on valkoiset, ja sitten kukaan ei puske mua pärjäämään tai olemaan aikuinen. Niin sit se rupesi olemaan vihaa. Wow. Joo. Mielenkiintoista. Miten sä niinku pääsit siitä yli? Tuliko sit loppujen lopuksi joku puskaa eteenpäin vai juuri sä ite vaan? Niin. Miten sä pääsit sit yli ja miten sä navigoit ton ajan ja esim. Vihan? Se on niinku vahva tunne. Kyllä. Se viha rehellisesti kesti aika kauan. Kyllä se kesti aika kauan, mutta se, että millä tavalla niinku pääsi käsittelee, oli se, että mä niinku huomasin, että kukaan muu ei maksa sit kovaa hintaa kuin minä itse. Tämä. Et siinä mielessä tiedätkö, että onks siellä niitä puskureita tai ei, kukaan muu ei maksa mun tulevasta kovempaa hintaa kuin minä itse. Niin sit se ehkä muutti mun maailmankuvaa siinä mielessä, että hitto mä haluan hyvän tulevaisuuden itselleni. Ja vaikka mulla ei ole niitä puskureita, niin sitten myös se, että ei kukaan muukaan kärsi siitä. Niin sit se auttoi ymmärtää, mutta sit se oli vaan silleen, että niinku, et vihalla puskemalla itsesi eteenpäin. Ja sit mä olin myös semmonen, joka niinku oli vihainen sille koko järjestelmän, mutta mä olin niin vihainen, että ei edes ollut aikaa käsitellä sitä vihaakaan. Että kun oli pakko niinku hoitaa niitä arjen juttuja. Se oli semmoista, että ja sit sekin, että jossain kohtaa mä olin itsellenkin silleen, että sä oot niin vihainen, kuka edes tiedä. Ei, mut ihanaa itsesäätely. Ei, mut silleen, että mitä järkeä sä oot noin vihainen, kuka edes tiedä, kenelle sä kerrot. Sä purkaa sitä. Joo. Siis ehkä sillä tavalla se purkaa, että sä meet nimenomaan viemään niitä pyykkejä tai tamppaa mattoa. Mut silleen, että sille tulisi mitään muutosta, niin ei, koska kuka muu. Et siinä niinku jollakin tavalla joutui myös tulemaan niinku, nimenomaan eteen ja ohjaamaan itseäni. Joo, mä ymmärrän, että sä oot vihanen, mutta sun pitää myös ymmärtää, että sä oot rakentamassa itsellesi jotain. Ja vaikka se viha on vahvasti läsnä, niin muista, mitä sä oot tekemässä. Niin sit se auttoi paljon. Oisit sä tossa vaiheessa kaivannut just niinku niitä paikkoja, mihin sä olisit voinut mennä ja viettää aikaa? Että oisit sä kaivannut jotain niinku kavereita, jotain yhteisöä? Vähän niin kuin mitä sä teet nyt, olohuonetta. No joo, siis musta tuntuu, että mä olisin kaivannut sitä yhteisöä heti, kun mä saavuin siihen yksiöön. Ihan vaan sen takia, koska mä en edes tiennyt kaikenlaisia etuja, mitä mulle kuuluu. Että mä sain tietää vasta myöhemmin. Ei ollut semmoista tietynlaista opastusta. Ja mä ymmärrän, siis enkä mulla niinku mitään syytä niinku sitä järjestelmää tai siellä olevia ihmisiä. Järjestelmää joo, mutta ne ihmiset mun mielestä ei, koska heilläkin oli niinku kaiken maailman kiireitä niillä työntekijöillä ja sitten ei niilläkään ollut aina aikaa käydä läpi. Mutta sitten se, että siihen koko järjestelmään ei tuotu mitään semmoista opasta tai opastusta, että mitä kaikkea sulle kuuluu, niin
kyllä mä huomasin, että joo, vaikka mulla oli ne kaverit, monella mun kaverillakin oli niinku muitakin yhteisöjä. Ja sit se, että mä en voinut olla se ainoa, jolla on vaan se yksi yhteisö. Niin. Ja sit kun siellä yhdessä paikassa sä et voi saada kaikkea apua. Niin, näin se on. Niin, joo, siis ehdottomasti. Mut sit mä näen niinku semmoisen suuren porsaan reijän suomalaisessa. Joo, sit mä oon silleen, että kuka mukaan on pärjännyt näin. Ja sit niinku, mitä mä olin tosi vihainen itselleni myös, oli se, että koska silloin kun mä olin nuori, sit kun puhuttiin ihan vaikka sellaisista niinku vähän vanhemmista, jotka oli lähtenyt lastenkodeista. Sitten kun se, että niille ei mennyt vaikka hyvin, ja näitä haluttiin tuoda paljon. Sitten mä oon silleen, että vitsi nää tyypit, miksi niinku, miksi ne yritä. Niin sit kun sä oot ite siinä vaiheessa, sä oot silleen, nyt mä ymmärrän. Sä ymmärrät, joo. Toi on niin mielenkiintoista jotenkin toi koko prosessi ja toi järjestelmä ja kaikki siis. Ja tää on tosi uutta niinku Parissa, mulle myös ja tälleen, vaikka on asunut Suomessa koko elämän ja mä oon kuullut ihmisistä, jotka on käynyt tämän prosessin. Mutta musta tuntuu, että ulkopuolinen ei ymmärrä yhtään sitä, mitä sä käyt läpi. Ei yhtään. Se on jotenkin mielenkiintoista. Mutta tällä hetkellä sä teet tosi tärkeää työtä nuorten keskuudessa. Olohuone. Kyllä. Siis haluatko kertoa? Oota. Sä sait siis kultaisen Helsinki-mitalin. Kyllä, viime vuonna. Siis onneksi olkoon. Kiitos Hands. Mä kirjasin itteni ylös, mä nappasin tuolta Helsingin kaupungin sivuilta, että kultainen Helsinki-mitali on Helsingin kaupungin korkein tunnustus, eli eräänlainen kaupungin kunniakansalaisuus. Siis tää on iso juttu. Wow. Tää on iso juttu. Tiedätkö, kun sä sait sen, niin mun veli laittoi susta kuvan meidän perhechattiin. Ja tiedätkö, mä en edes silloin tiennyt, kuin iso. Joo, mä laitoin sulle. Hei, secrets, älä kerro. Ei, mutta oikeesti mä oon se, siis kato kuin siisti juttu. Mutta mä en siinä vaiheessa edes tajunnut, kuinka iso asia toi on. Joo. Siis onneksi olkoon. Ja siis mäkään en tiennyt, että se on ja sit kun mulle vielä kerrottiin siellä tilaisuudesta. Mä oon nuori, kenen on ikinä antanut. Siis tämä, siis crazy. Okay. Joo. Mut joo, mikä se kysymys? Niin, olohuone. Haluatko kertoa meille siitä, kun sä teet tosi tärkeää työtä nuorille ja ihmisten parissa, jotka on käynyt vähän niin kuin tätä samaa, mitä säkin oot käynyt läpi. Mistä kaikki lähti? Miten sä päädyit niin tekemään tätä hommaa? No siis, tossa ehkä tuli pieni tausta tosta yksinäisyydestä ja rikkinäisestä järjestelmästä. Mun rupesi sit tulee semmonen hyvä vaihe mun elämässä. Mä olin koulu kävin, sain työpaikan. Eka olin sun broidin kanssa samassa firmassa. Mä olin semmosessa firmassa töissä, että ne on silleen, tiedätkö kuka hyvää työntekijä? Sitten mä olin silleen, mä soitan silleen. Me saatiin olla siellä vajaa puoli vuotta yhdessä. Mä lähdin muihin hommiin. Mutta sit mulla oli semmonen hyvä vaihe. Sitten mä sain niinku muita yhteisöjä, mä rakastuin. Ja sit tuli korona-aika. Ja sit mulla tuli taas semmonen, että vitsi, mulla on niinku outo fiilis kaikesta. Sit se varmaan johtui myös siitäkin, että kun mulla tuli niitä hyviä hetkiä, mun ei tarvinnut käsitellä mitään. Niin, sä vaan elit. Mä vaan elin. Mä olin niinku rakastunut, matkustelin, olin niinku hyvällä ja jotenkin semmoisella fiiliksi pomppulinnassa. Mut sit mä kerran, mä kävelin, sit mä näin yhden mun vanhan tutun. Mä en niinku meinannut tunnistaa sitä mitenkään. Sit se vaan tuli niinku, että et sä muista mua. Sit mä oon silleen, että mun on pakko sanoa, että mä en oikeesti muista sua. Ja sit hän oli siis huumeiden takia niinku joutunut kovia, tosi kovia elämänmuutoksia. Silloin mä oon silleen, että ei vitsi, tossa menee toinen tyyppi, ketä järjestelmä on pettänyt. Ja sit kun hänen kohdalla mä tiedän, että se olisi ehdottomasti halunnut paremman tulevaisuuden, koska se lapsuus oli jo niin sellainen, missä niinku ainoa, ja sit mä aina sanon se, että silloin kun sä oot sellaisessa lapsuudessa, mitä minä tai hän tai moni muu eli, niin ainoa, missä sä pidät kiinni, on tulevaisuudessa. Koska siinä on se toivo. Niin sitten se, että toi niinku jäi vähän vaivaa mua, niin sit kun korona-aikaa mä joudun lomautetuksi, sit mulla ei ollut mitään harrastusta ja entinen tyttö, että sun pitää keksiä joku harraste. Sä voit katsoa 9 päivää morsiamana joka päivä. Sitten mä asuttiin sille Töölössä, mä rupesin lenkkeilemään paljon. Sitten mä aina rupesin miettimään. Sitten mä oon silleen, että ei vitsi, että mitä jos mä perustaisin yrityksen? Mistä niinku, ja sit mä niinku ennen tätä jo tutkin. Silloin kun mä halusin kehittää näitä palveluita, niin sit mä menin johonkin kehittämisiltaan tai tollaista semmoista, me piirrettiin. Okei. Me niinku piirrettiin.
kehitetään. Palvelukartta, mitä ikinä se olinkaan. Sitten mä silleen, okei, nyt mä ymmärrän sen eron. Eli silloin, kun me tehdään jotakin vapaaehtoista, kukaan ei tarkista laatua. Ja sit jos ne maksaa sulle siitä, niin on pakko tarkistaa sillä. Sen takia multa aina kysytään, miksi et perustan yhdistystä. Me voidaan piirtää. Wow. Jos ne maksaa, ne valvoo. Niin se oli se tavallaan mun näkemys, että mun on pakko olla se yritys, koska mä haluan, että ne valvoo, mutta ennen kaikkea mä haluan myös tehdä laadukkaasti. Kyllä. Sitten mä rupesin peilaamaan, ja sit kun se suurin ongelma ja suurin haaste mun mielestä oli jälkihuollossa. Sitten mä oon silleen, mun firman nimi pitää korostaa jälkihuoltoa jotenkin. Sitten mä oon silleen, jälki mikä? Sitten toinen asia, mitä mä aina haluan, on tarjota turvaa niille nuorille. Sitten mä oon silleen, jälkiturva. Wow. 2 hyvää. Niin, yhdistetään. Niin sitten sit mä rupesin miettimään toimintaa. Tää on silleen, että okei, hyvä, sulla on yritys, mutta mitä hittoa se tekee? Sitten mä oon silleen, ja sit pitää korostaa, mähän en tiedä mitään niinku palvelukentästä, että mä olin vaan se, joka on ollut palvelussa, mutta en miten se kaikki niinku, että mä en toimii. Mitään. Sitten mä oon silleen, että mun umpirohkea tämmönen tarina, siis silloin kun mä olin yläasteella, oli TET-jakso 2 viikkoa. Kaikki meni johonkin kauppaan, sitten mä menin meidän Rexin oveen. Mä menen tehtiin itselleni. Mitä? Oikeesti? Jumalan nimeä. Liisa Juga voi Jumalan nimeä. Ja ne antoi sun. Miten toi toimii? Mä selitän täällä. Siis, tää oli mun mielestä semmonen niin onnistunut se TET-juttu, että aina mä peilaan tiettyjä asioita sen varaan. Sitten mä menin meidän Rexille, mä oon silleen, mä haluan olla tetis itselleni. Ja sit se on silleen, että miksi? Ja koska Hilkka aina opetti, jos haluat olla hyvä liike, sun pitää osata perustella. Kyllä. Joten mä osasin perustella. Mä oon silleen, että miksei koulu näe semmoista näkökulmaa, että kaikista ei tule työntekijöitä, joistakin tulee työnantajia. Wow. Ja sitten Liisa on silleen, joo. Joo, mutta ei nyt. Mitä hitto toi tarkoittaa? Eikö suunnittele toi niinku rakenne? Että sä saat viikon aikaa suunnitella toi rakenne, sit siis viikon. Mä olin silleen, että jos sä oot tetis itse, mitä hitto se tarkoittaa? Mä olin itse. Niin, mitä sä teet? Mä olin silleen, hei, mulla on toi urheilutausta. Mä lisään sen. Ja mitä mä tarkoitan sillä, että mä soitin Mäkelän Rinteen urheilulukioon. Se oli semmoinen, että Anatoli oli yleisurheilun valmentaja, ja sitten kun mulla oli silleen hyvä urheiluvuosi, että tavallaan hänkin tiesi. Mä olin silleen, Anatoli, hei, mulla on tämmönen juttu koulussa, ja mä haluan yhdistää niin kuin ammattiurheilijan ja yrittäjän elämää. Että voiko mä tulla aamutreeneihin teille? Ja sitten myöhemmin iltapäivällä tehdä vaikka jotain muuta. Niin sitten me rakennettiin se rakenne, että mä kävin joka päivä aamutreeneissä. Mäkelän Rinteen aamutreeni oli liikuntamyllyssä. Ja sitten se iltapäivä, se oli 2-3 tuntia, niin sitten mä sain miettiä yritysjuttuja. Et mä kävin eri paikoissa tutustuu. Ja koska päivä oli 8 tuntia, Eiks oo? niin mä otin matkat mukaan, että mä oon Fiksu mies! Lapsi vielä silloin, apua. Mä otin matkat mukaan. Sit Liisa Jugalle, mä myös kirjoitin sen. Niin kuin, että kirjallinen, joo. Kyllä. Mä menin Rexin sinne toimistoista, se on sille, ei vitsi. et vitsi, tää on kyllä hyvä. Se on sille, jos sä saat jonkun allekirjoituksen tähän. Kato, piti olla joku allekirjoitus. Totta kai. Et sit tää menee läpi. Sitten mä soitin Mäkelän Rinteen sille rehtorille. Että hei, mä oon tämmönen ja mulla on tämmönen idea. Anatoli osaa varmaan jo kertoa mun ideasta sulle ja suosittelikin. Ja sit hän on sille, hei, meillä on tämmönen tapahtuma, että tuu silloin, puhutaan lisää. Joo. Sitten mä mein sinne, puhuttiin lisää, hän allekirjoitti sen ja mä vein Liisa Jugalle ja 2 viikkoa mä sain olla itselleni. mut niin, et siitä lähti uskomatonta. Tää, että mä niinku kuunnelkaa lapset. Niin, ihan omalla tavalla. Mun mielestä siinä ei ole mitään väärää, että on joku tietynlainen polku. Mut sit mua häiritsee, jos siinä ei myöskään ole saanut itse miettiä, mikä on se itselleen sopiva tapa. Et mitä sä haluat tehdä. Joo, niin tässä oli vähän sama, että silloin kun se yritysnimi tuli mulle, niin sit mulla ei ollut oikeasti tietoa, miten ne palvelut toimii. Sitten mä oon silleen, no mikä on mun mielestä suurin ongelma? Se oli se yksinäisyys ja sitten se vertaistuki. Niin sit mun ensimmäinen toimintamalli, mitä mä loin, oli tämmönen isovelitoiminta. Se idea toimi näin, että kun oli paljon nuoria, jotka oli just jälkihuollossa, niin sitten heillä oli paljon tietoa, koska ne on ollut jo jonkin aikaa, ne ymmärsivät, miten se toimii. Niin sitten ideana oli myös se, että me perustetaan tämmönen vähän niin kuin vertaistoiminta niille nuorille, jotka on siellä, ja sitten niille nuorille, jotka on tulossa. Ihan vaan siinä mielessä, että me voidaan kertoa
minkälainen se on, koska mä muistan itse se suurin pelko oli se, että kun sä et tiennyt. Että mitä tapahtuu. Niin. Ja sitten se, että me pystyttäisiin tietyllä tavalla niin laskemaan sitä pelkoa näiden uusien nuorten kohdalla, niin sitten siitä tuli tämmöinen isovelitoiminta. Ja sit mä olin silleen, että vitsi, tää on hyvä. Mä olin silleen, että okei, että mitä mä tälle teen. Sitten mä rupesin siis, kun korona oli hyvä aikaa, kaikilla oli tylsää. Sitten mä rupesin siis netissä tutkimaan, kattelinkin niin paljon erilaisia tapoja, miten mä tämän firman tuon esiin. Sitten mä muistan, kun oli korona-aikaa, mä en voinut pitää mitään avajaisia. Niin. Sitten mä olin silleen, että okei, että paras tapa, miten mä saan tämän, on silleen, että mulla on tämmöiset niinku verkkoavajaiset. Mä etin siis 2 kuukauden ajan yli 300 sosiaalityöntekijäohjaajan sähköposteja. Oikeesti? Joo, niin sit mä laitoin heille tämmöisen niinku automaattiviestin, että mitä tää firma on, mitä se tekee ja just tästä toimintamallista. Ja sit mun tarina. Sitten entinen tyttöystävä, jaettiin vielä roolit, että hän niinku, mä kirjoitan, mitä hän muokkaa ja lisää ja kysyy multa, että se hoitaa sen osuuden. Sitten mä hoidan kaikki markkinointi, koska mulla oli tosi lyhyt aika hoitaa nimenomaan ne sähköpostit. Sitten mun piti logo, mä vaan etin erilaisia tyyppejä nettisivut, että siitä tulee se niin vakava. Niin, että ihmiset ottaa sitä tosissaan. Sitten siis kaikki oli hyvin, ja mulla oli vielä silleen, että se oli maaliskuun 11. päivä. 11. päivä, koska mä oon syntynyt 29. päivä, mä en halua, että mun synttärinä, tiiäks. Okei, että se tulee siihen. Ennen sitä. Kello 10 me laitettiin tää automaattiviesti kaikille, sitten mä lähdin lenkille itse. Mä en sille, ei voi katsoa. Ei mitään. Sitten siellä tuli viestejä, hei, siisti juttu. Että laita viestiä, jos tarvitset tai voidaan olla jotenkin avuksi. Wow. Sitten mä olin netissä tutkinut THL-nettisivuja, niin sitten heillä oli tämmöinen hanke nimeltään J-hanke, missä oli ideana just se, että ne halusi perustaa tämmöisen matalakynnyksen toimintaa, ja sitten siinä oli just tämä jälkihuollon kehittäminen yksi niinku, vaihtoehto, ja sitten sitten siinä oli se matalakynnyksen toiminnan kohderyhmä oli ilman huoltajaa tulleet, eli nuoret, jotka on tullut ilman huoltajaa. Okay. Tää oli Jumalan merkki. Sitten mä oon silleen, että mitä mä teen? Mä soitan. Mä soitin sille THL:n päässä olevalle henkilölle, ja sitten hän on silleen, että hän on just aloittanut työt. Et nyt on tosi kiireellistä. Sitten mä oon silleen, joo, että mulla on tosi hyvä juttu. Että on tosi hyvä juttu. Sitten hän on silleen, että no lähetä sähköpostiin. Mä lähetän hänen sähköpostiin. Luki ja sanoi, hei, tää on kyllä hyvä juttu, että mä soitan sulle viikon päästä uudestaan. Meni viikkoa 1 päivä, se ei soittanut, mä soitin sille uudestaan. Ei, mut niin sun pitää. Sitten se on silleen, että hei, että pahoittelut, en soittanut. Tässä kävi niin, että Diakonissa laitos on lähdössä toteuttaa tätä matalakynnyksen toimintaa. Että ole heihin yhteydessä. Että heillä oli tämmöinen idea nimeltään olohuonetoiminta. Että lähetä heille tää, että ehkä te löydätte jonkun tämmöisen niinku yhteisen sävellen. Ja jos mä lähetin, sit saan aika nopeasti vastauksen, että just siellä mä korostin heille tätä isovelitoimintaa. Ja sit on silleen, että hei, että ne voi niinku kokeilla tätä, ostaa multa just, että mä tulisin pitää sitä. Sit mä oon silleen, yes! Ja sit mä oon silleen, että vitsi, että mulla on eka asiakas. Mut se oli silleen vielä, että me elettiin maaliskuun, sit siinä oli vasta kesäkuun sovittiin vai toukokuun lopussa sovittiin tää tapaaminen. Sit mä aika nopeasti sain semmosia pikkuprojekteja, mikä ehkä antoi niinku mullekin ymmärrystä, mitä mä olin tekemässä. Sit siinä Diaki-palaverissa kävi silleen, että mä olin menossa siihen palaveriin. Ja sit mulla oli eri tavalla ehkä itseluottamus nyt, kun mä olin päässyt jo tekemään jotain. Siihen mukaan, Joo, niin sit mä tiesin ehkä, mistä enemmän itekin puhuu ja mitä niinku korostaa. Niin sit siellä palaverissa mä ihmettelin, kaikki oli tosi iloisia. Ihmiset, että mä en oo ikinä tavannut. Ennen sitä me oli Teams-palaveri, mutta liven kaikki on tosi iloisia. Sit on silleen, että hei, nyt on kuule semmonen juttu, että me saatiin niinku omaa rahaa. Että tulisi meille niinku tähän mukaan toteuttaa tätä. Sitten mä sanoin, en hemmetissä. En tuu. Ja se oli semmonen tosi hyvä tyyppi, joka ymmärsi mun huolen. Et mä olin silleen, mut toi on tärkeet myös. Joo, että mä olin niinku just aloittelija. Mä vaan niinku kirjoitin mun idean. Siitä joku innostuu.
ja sitten ymmärtää, mitä mä haluan tehdä, ja heillä on idea, mitä ne haluaa, että lähdetään yhdessä tekemään, mutta sitten se huoli siinä, kun mä oon niin pieni tekijä, ne on niin iso tekijä, että miten sen rooli jakautuu, ja sitten hän soitteli mulle varmaan joka päivä, että oletko jo päättänyt? Ja silloin hän oli myös niinku se mun esihenkilö. Sitten mä muistan kerran, mä olin ajamassa niinku Töölössä sillä potkulaudalla, ja sitten onko sulla hetki aikaa? Että oot sä harkittu? Mä olin silleen, että mä ajan sitä voilla alamäkeä, autot tulee, sit mä olin silleen, vitsi, mä enkin päästä tästä puhelusta. Jos mä vaan sanon joo, sit mä olin silleen, joo, kyllä mä oon ajatellut. Sitten me sovittiin tapaaminen, missä me puhuttiin tästä, ja sitten mä kerronkin mun huolen. Mä oon silleen, että mä en halua, että tässä käy niin, että kun on niin pieni tekijä itse, että sit niin mä en pääsekään tekemään mitään. Niin sit kun se lupasi mulle, se sanoi mulle, että Joonatan, mä lupaan sulle, että saa tehdä asiat omalla tavalla, ja mä lupaan sulle, että sulla on myös tilaa, ja mä lupaan sulle, että sä pääset tekemään. Ymmärsin, minkälainen ihminen hän on, ja sitten myös ymmärsin, että hän oli tosissaan. Sitten mä oon silleen, että mä lähden tähän mukaan. Ja siitä tuli niinku tavallaan se olohuone toiminnan niinku tarina mun osalta. Siis toi on niin siistiä. Joo, että ne oli niinku hyvin ideoinut ton. Ja sitten kun oli niin alussa, niin sitten jotenkin yhdistettiin voimat. Ja sitten mulle ehkä, mikä tossa oli niinku tosi tärkeä, oli se, että puhuttiin just sellaisista nuorista, joilla ei ole täällä ketään. Niin, että ne on yksin tullut. Joo. Siis toi on jotenkin niin siistiä ja toi sun koko tarina ja kaikki miten tää lähti. Mä en niinku pysty käsittämään sitä, että sä oot oikeesti ollut tuolla niinku tekemässä. Siis mun aivot ei pysty käsittämään, että joku tulisi ilman vanhempia. Sekin. Niin sekin. Ja niitähän tulee paljon Suomeen. Niin. Sen takia mä sanoinkin, että se on rikkinäinen järjestelmä, koska tai silleen musta tuntuu, että mä niinku teen mun työn liian tunteella, mä välillä mietin itekin. Se johtuu siitä, koska mulla on niin helppo peilata aina itteen. Niin. Ja sit mä joskus toivon, mulla on semmosia hetki ollutkin, mä oon silleen, että miksi mun pitää just laittaa ne omat tunteet tähän. Että niinku, et mä voin olla myös se, joka tarvii ajatella tätä tunnetasolla. Hyvä esimerkki oli siis, tää on pieni tarina siitä perjantaina, just viime viikon perjantaina, tämän viikon perjantaina vielä on tää viikko. Mulla on semmonen palaveri, mistä me puhuttiin yhdestä ongelmasta. Siellä oli niinku monia tämmösiä isoja tekijöiden johtajat. Ja sitten me kaikki myönnettiin se ongelma. Sitten yksi sanoi mulle sen jälkeen, kun me vielä myönnettiin se ongelma, ja sitten mietittiin se ratkaisu siihen, koska se ongelma on tosi iso. Niin, ja sitten me kaikki pidettiin sitä ratkaisua hyvänä, mutta sitten hän laittoi vielä, että hän ei henkilökohtaisesti usko, että tätä tarvitaan. Sitten mä oon silleen, että mä oon sunkaan samaa mieltä. En mäkään usko henkilökohtaisesti, että tätä tarvitaan, koska minä en itse henkilökohtaisesti tarvitse tätä. Mutta sitten entäs ne, jotka tarvitsevat. Tää on just aina se, että kun sä lähet tekemään jotain, niin se vaikein osuus ei ole miettiä, että tarvitko sinä sitä, vaan ne muut. Niin sitä mulla on aina ollut vaikea, koska mä tiedän, että se ei ole, mä en tarvii niitä juttuja, mutta sä teet sitä muille. Koska ne muut tarvii. Wow. Joo. Ja mun mielestä kaikki työ, missä sä kohtaat ihmisiä, sä teet sitä tunteella. Sä et voi sille mitään. Siis, mä oon itekin miettinyt sitä opettajana, että siis se miten paljon mä niinku oikeasti rakastan näitä pieniä, tiedätkö? Että sun tunteet tulee siihen, sä et voi väistää sitä. Ja mä koen, että sun työssä myös. Ja kun sulla on niin paljon kohtaamisia, ihmiset tulee puhua sulle ja kaikkea tapahtuu, niin totta kai sun tunteet tulee olemaan siinä. Ja jotenkin pitää myös muistaa antaa itsensä levätä myös, koska se on oikeasti raskasta duunia. Mutta mitä te niinku käytännössä teette? Miltä se näyttää tänä päivänä? No siis niin, että sehän lähti silleen, että mä lupaudun olemaan eka vuoden siinä. Ja sitten aika nopeasti kohta 4 vuotta ollut siellä. Että me ollaan aina ollut. Mut mun mielestä siinä siis mä hyppäsin mukaan tohon, koska mun mielestä se idea oli tosi hyvä. Sitten mulla oli tavallaan ehkä nälkä myös näyttää, mitä mä halusin niinku, jotenkin niinku, tuoda esiin. Mutta sitten siinä oli myös tosi hyviä tyyppejä mukana, niin sitten se innosti, koska mä rakastin. Meillä on vähän vaihtunut porukkaa, osa on lähtenyt muihin hommiin, mutta mä rakastin ne ihmiset, koska mä näen, että niillä oli niinku, jollakin tavalla se into ja ne välitti. Ja sitten se oli mulle vähän uutta, koska mä en ole ikinä nähnyt sitä niinku, työntekijän näkökulmasta. Niin sit se, että sai nähdä, että niinku, työntekijän niinku siinä roolissa, että joku oikeasti välittää. Niin me näyttää silleen, siis meillä on toimintaa maanantai, keskiviikko, torstai, silleen, että on niinku 2–6 ja meillä on semmoinen fyysinen paikkatila, mihin ne tulee koulun jälkeen
meillä on vapaaehtoisia, eli ne pääsee tekemään läksyjä. Pitäisikö me mennä? Siis mä vakavasti harkitsen asiaa. Oikeesti, jos me voidaan, me tullaan vapaaehtoisesti. Tulkaa joskus. Silleen, että vaan alaikäiset on sallittu. Meillä on siis, jotka on tullut alaikäisenä Suomeen, mutta ne on nyt aikuisiässä, eli 18-25. Eli silloin kun ne on tullut, ne on ollut alaikäisiä, mutta nyt ne on aikuisia. Ja tossahan lähti melkein sama, eli silloin kun ne on tullut alaikäisenä, niilläkin oli se paikka, mihin ne on mennyt. Niinpä. Ja sitten kun on tullut se aikuistumisikä, eli itsenäistymisikä, niin sitten kun on joutunut itsenäistymään ja lentämään pois pesästä, niin silloinhan ne ongelmat tulee paljon enemmän. Sen takia just oli tärkeää rakentaa tämmöinen toiminta, mihin ne voi tulla. Ja toi on hyvä toi ikähaarukka myös, että se ei ole niin iso. ei ole iso, mutta meillä käy tosi paljon nuoria. Meillä on niinku vajaa 270 nuorta nyt meidän WhatsApp-ryhmässä. Sitten meillä niinku, no nyt on ollut... tosi kiva, että teillä on WhatsApp-ryhmä. Joo, mutta se on niinku viestintäkanava. Nyt on ollut, Ramadan on ollut vähän niinku hiljaisempi, mutta parhaimmillaan illan aikana me voi olla semmoinen 30. Ja sitten 45 nuorta oli meidän viime enkka illassa. 45 nuorta illassa. Ja sitten meillähän on nytten tullut, mä oon alkanut vuosi sitten lähdin pyörittää tämmöistä nuorten osallisuustiimiä. Se alkoi siitä, kun mä huomasin jotenkin, kun meillä on paljon nuoria. Sitten meillä on pienet resurssit silleen, työntekijöitä, meitä ei ollut paljon, meillä on 2 työntekijää, jotka on kokoaikaisia, minä ja toinen. Sitten meillä on osa-aikaisia työntekijöitä. Mutta sitten mä niinku tajusin, että me ei voida pyörittää tota toimintaa tollasenaan, jos meidän pitää mennä meidän resurssien mukaan, eli työntekijäresurssien mukaan, niin sitten idea siitä, että meidän nuoret on myös aikuisia, niin sitten me voidaan niinku luopua tietyllä tavalla ehkä vallasta, mutta sitten myös antaa heille tilaa oppia, kokeilla eri juttuja, niin sitten meidän nuoret järjestää myös muille nuorille. Eli mun ei tarvi olla töissä, vaan silleen, että ne voi järjestää, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on siis nyt perjantai, lauantai ja sunnuntai, tämmönen futsal-vuoro, missä on aina 2 vastuunuorta, jolla on avaimet. Sitten siellä käy 20 nuorta per ilta. Ja sitten meillä on toinen puolisko nuoria, jotka järjestää muille nuorille muun muassa silleen, että ne voi viedä heitä elokuvia. Ne voi viedä niitä, että ne pääsee tekemään kaikkea toista. Mutta se on se idea. Ja sitten me ollaan myös niinku luotu silleen, että kun nuorella on joku idea tai osaaminen, hän voi jakaa muille sen. Ja sit se on semmoista, että mikä niinku sua aidosti kiinnostaa. Sit sä voit ottaa muut mukaan. Mut sit siinä on myös tietynlaisia elementtejä, mitkä auttaa pärjäämään elämässä, että se niinku oppii ottamaan vastuuta. Ja mun mielestä toi on se paras tapa. Mut toi on tosi tärkeä. Joo. Ja sit mä oon myös jakanut se työroolin sille, että mä voin hoitaa kaikki byrokraattiset jutut. Että sit se kynnys heidän toteuttaa jotain tosi matalaa. Ja viime vuonna siis mä katsoin, mä oon tehnyt heille oman tämmöisen tilaston, mikä tarkoittaa sitä, että ne voi itse katsoa vuoden lopussa aina, kuinka monta kävijää on ollut heidän toiminnassa. Niin viime vuonna tuossa futsal-toiminnassa oli vajaa 1000 kävijää, ja tänä vuonna me tullaan 4-kertaistaa toi. Wow. Toi on niin siistiä. Joo, mut enkä mä niinku ota siitä kunniaa, mun mielestä toi heidän juttu, ja ne tekee sitä. Ja sit mä joskus, silloin kun mä sain toin Helsinki kultaisen mitallin, mulle kysyttiin, että miten seuraavaksi aiot tehdä? Mä sanoin, että mä tuun rakentaa lisää yhteisöjä. Sit mä menin himaan, mä oon silleen, ei vitsi! Mitä sä menit selittämään? Taas mä lupasin jotain, mä oon silleen, että yhdenkin yhteisön rakentamisessa on liikaa byrokratiaa, mitä hitos mä rakennan mukaan lisää. Niin toi oli se mun niinku ratkaisu, että mun ei tarvii yksin. Että noikin on yhteisöjä, missä mua ei ole. Että noi futsalit, noi kaikki. Joo, mut se, että mä pääsen nuorten kaa rakentaa Helsinkiin lisää yhteisöjä, niin tavallaan mä lupasin, mutta mä myös tein sen. Mutta mun ei tarvi olla siellä. Ja sit mä myös huomasin silleen, että kaikkea tuollaista on mahdoton tehdä yksin. Niin sit mä oon kerännyt aina, siis nyt mulla on ollut tosi tärkeää kerätä erilaisia tyyppejä, kenen kanssa me voidaan tehdä erilaisia juttuja. Niin sitten se, että nekin on saanut siitä niin paljon intoa. Että nyt meillä on porukka, joka rakentaa Helsinkiin lisää yhteisöä. Joo. Siis toi on niin siistiä. Wow. Eli onko toi niinku vähän niinku sun työ? Joo. Ei vaan siis toi on mun työ. Toi on mun työ. Joo, mä teen tota kokoaikaisesti. Et mä oon tuolla pyörimässä paljon ja sitten meillä on myös siis, ollaan tosiaan maanantai, keskiviikko, torstai silleen, että fyysisesti. Mut sitten noin kaikki muut
toiminta, niitä tapahtuu sen ulkopuolella, just nämä eri yhteisöt, niin sitten ehkä sen niin kuin ylläpitäminen. Ja sit mä oon jakanut myös silleen roolit näiden nuorten kanssa, koska siis hauska tarina on silleen, että silloin kun mä tulin tuohon toimintaan tutustuu, niin mua vähän pelotti, koska osa oli muakin vanhempia ja osa oli mun ikäisiä, niin sitten semmoinen tietynlainen rooli, että no miten mä voin olla tai työntekijän rooli. Mutta sitten se kunnioituksen määrä, ja mä aina sanon niille, että se pitäisi olla meillä niinku tasan. Että mä kunnioitan sua yhtä paljon kuin sä kunnioitat, että siinä ei tarvii mennä yhtään yli. Et vaikka mä oon se työntekijä, niin sit mä oon huomannut myös, että siinä on tullut mitä mä oon ehkä niinku enemmän halunnutkin, että me ollaan ihan samalla viivalla. Että sit niillekin, jos on vaikka jotain haasteet, niin ne uskaltaa sanoa mulle, että hei, tää juttu ei toiminut. Tai tää juttu voidaan tehdä paremmin tolla tavalla. Koska sit mä näen se silleen, kun mä just tossa yksi päivä rupesin miettimään, että mulle ehkä tärkeämpiä ominaisuuksia oli silleen, että monet nuorilla olisi nimenomaan vaihtoehto valita, tarviiks ne niinku tulla tonne toimintaan vai ei. Ei silleen, että niillä on pakko, vaan se, että ne saa itse valita. Niin sitten se, että niiden pitää oppia tiettyjä ominaisuuksia. Mutta sitten mä haluan mahdollistaa se tilan. Mutta eikö se ole sulle kans ihana, että sit kun sä näet, että siellä on nuoria, se on sen takia, että he halusivat olla siellä. Eikä sen takia, että joku pakotti, että hei, nyt sun on pakko mennä tonne, vaan oikeasti, että sä huomaat, että se on tärkeä. Enkä mä tarkoita sitä, että joku on pakottanut vaan silleen, että joskus ne elämän olosuhteet pakottaa. Että jos sä oot vaikka ihminen, joka aina tarvit apua, niin sit sä aina joudut hakemaan apua. Mut sitten mä ehkä haluan rakentaa semmosia paikkoja, missä se ihmisellä on tietynlainen ote omaa elämään. Että se saakin se yhteisön. Se voi tulla sinne yhteisöön, ei silleen, että se voi tulla hakemaan vaan apua. Ja mun mielestä siinä on tosi tärkeä ne termit. Koska mäkin on semmonen, että mun ei ole pakko mennä mihinkään, koska mulla on tietynlainen ote ja mä haluan, että ne nuoret on samalla viivalla kuin minä. Wow. Siis mä arvostan tosi paljon ja musta tuntuu, että mekin ollaan käyty tosi paljon sitä keskustelua, että sun on pakko jotenkin niin kuin ottaa sun oma elämä niin kuin sun haltuun. Kyllä, se on tosi tärkeää. Ja koska jos sä et tee sitä, niin sä oikeesti meet niin kuin kaiken mukana. Ja niin kuin elämä aikoo viedä sua niin paljon, että sä et edes tiedä, mihin sä päädyt. Mutta on tosi siistiä. No, mites sun vapaa-aika? Koska toi niin kuulostaa, that's a whole lot. Mitä sä teet sit vapaa-ajalla, tai miten sä niinku vietät sun aikaa? Se tuli just matkalta, kato. Aivan. Pariisin, Monaco, et koet sä, että sun pitää niinku tehdä tämmösiä matkoja, että se et niinku palaa loppuun, vai onko se enemmän sit, että ja miten sä palaudat? Että se kuuluu sun elämän tyyliin, vai? No siis mä oon rehellinen. Mä oon varmaan tänä vuonna pohtinut paljon enemmän, että mitä mä oikeasti haluan tehdä. Mutta mä oon pohtinut paljon enemmän myös mun tulevaisuutta jostakin syystä. Mutta se johtuu myös siitäkin, että kun tekee tällaista työtä tai haluu muutosta, musta tuntuu, että menee ihan liikaa aikaa siihen byrokratian taisteluun. Joo, mä oon kuullut. Se on niinku sellaista, että jos mun työ olisi nimenomaan vaan olla tekemistä. Niin, mähän niinku sanon rehellisesti sen, että mun mielestä mä en auta näitä nuoria. Mä tuen näitä nuoria. Wow. Sillä on kaksi eri niinku ero. Et ne voi auttaa itseään, mutta mä tuen heitä. Mikä tarkoittaa sitä, että me puhutaan nuorista tai ylipäätään ihmisistä. Ihmisillä tulee aina ongelmia. Kukaan ei ole sellainen ihminen, joka voi hakea joka ongelman suhteen jostakin apua. Et sit jos me opetetaan myös ihmisiä aina hakemaan apua, ja välillä ehkä ei ole paikkaa, missä haet se apu, vaan nimenomaan toimimaan ja ymmärtämään, että miten sä saat sen ratkaisun, niin sit mä oon nähnyt oman roolin näiden nuorten kohdalla silleen, että mä haluan olla tukena. En apuna, vaan tukena, mikä tarkoittaa sitä, että siinä on myös se tietynlainen oppi, että voi pärjää silloin, kun tulee ne, niin kuin mitä niin kuin itsekin on joutunut kokemaan. Mut vapaa-aika mulla on silleen, siis ei se silleen paljon muutu. Keti tietää hyvin. Siis me ollaan vähän sellaisia tyyppejä. Mun kaverit aina sanoo, että mä oon semmonen, jos mä menen johonkin, mä luon yhteisön. Me mentiin siis korona-aikaan Jätkäsaareen pelaa koripallo. Keti silloin asui silloin lähellä. Sitten meillä oli oma kaveriporukka, käytiin siellä pelaa. Sitten me huomattiin, se oli paljon alueen tyyppejä. Jotkut oli jopa tosi nuoria ja sitten me huomattiin se yksinäisyyden mittariksi. Mä oon silleen, hei, että miksi ei perusta WhatsApp-ryhmän, perustaa WhatsApp-ryhmän, jos joku on tullut tänne, voi laittaa ryhmän, että on tullut, sit saa kaverin. Nimenomaan. Sitten se lähti tosi hyvin. Meillä on varmaan edelleen joku 10 ihmistä WhatsApp-ryhmässä ja
Sit viime kesänä mä perustin tennisryhmän. Se on niinku... Sä lähtee mihinkään. Mut mä tykkään tää silleen mun mielestä... Ei, mutta on ihanaa oikeesti. Mut mä tykkään kaikista tollasesta, mikä on tosi matala. Esim. Se, että jos mä haluan tehdä jotain, mun ei tarvii miettiä semmoista liikaa byrokratiaa, että se vaan tehdään. Se ei vie aikaa multa. Mut mun vapaa-aika on semmonen, että mä oon siis alkanut taas opiskella. Okay. Mä opiskelen nyt avoimessa liiketaloutta kohta puoli vuotta. Mä matkustelen jonkin aikaa. Tiedätkö, mulla nyt tuli nyt idea. WhatsApp-ryhmä. Kiitos. Mä kaikille matkustelijoille. Kyllä. Mä voin antaa saman tien mun numeron. Ei, sulla on jo. Hyvä idea. Toi oli kova idea. Mä oon tosissaan. Joo. Siis mä matkustelen. Mä siis 2 vuotta sitten mulla oli tämmönen remonttiprojekti. Mä ostin asunnon, missä piti tehdä remonttia. Exactly. Niin sit se oli vähän semmonen, että mä opin, että yllättävän paljon kumminkin ihminen tarvii sen vapaa-ajan. Mikä tarkoittaa sitä, että silloin mulla ei ollut oikeasti yhtään vapaa-aikaa. Mun piti hoitaa niin paljon juttuja. Niin sit mä oon ehkä myös halunnut luoda semmoista. Ja sit pitää muistaa, että mulla on se yritys. Niin sit yrittäjälle ei välttämättä ole ikin vapaa-aikaa. Niin, että vähän koko ajan teet. Niin, mut se yrityksen ennen, niin kuin sanotaan ensimmäiset 2,5 vuotta siinä yrityksessä, niin mä tein tosi paljon puhujakeikkoja. Et mä kävin tosi paljon puhumassa ja sit jossain kohtaa mä huomasin, mä olin silleen, että kuka oppii siitä, että mä puhun. Sit mä olin silleen, no ne työntekijät. Mut mä olin silleen, että se on se ongelma. Että niinku, et mä kävin paljon puhumassa ja sit samaan aikaan mä halusin tehdä ja tuottaa niitä muutoksia, mut sit ei tullut niitä muutoksia. Sit sen takia mä oon niinku, ehkä nykyään, no nytkin tällä hetkellä mun yritys on keskittynyt tosi paljon siihen, että me niinku luodaan semmosia toimintamalleja. Ja yksi toimintamalli, just sunkaan puhuttiin siitä, opaskummitoiminta, joka itse asiassa voitti viime vuoden lopussa tämmöisen uuden Integration tapahtumassa se voitti sen palkinnon. Wow. Mut ehkä mullakin on silleen, että siis mä rakastan tehdä toimintaa, missä me tällä hetkellä on, mut sit mä joudun jotenkin niinku palaamaan siihen, että mä kumminkin haluan kehittää. Niin sit mä oon joutunut myös tavallaan miettimään, että millä tavalla mä pääsisin kehittämään. Niin ainakin siihen yrityksen toiminnan suuntaan mä oon keskittynyt paljon siihen, että pääsis luomaan semmosia työkaluja, missä olisi sille osallistettu niitä ihmisiä, kelle me tehdään. Eli tapoja, miten saataisiin ne ihmiset, kelle tehdään, ja ne, jotka tekee yhteen. Joo. Jotenkin niin jännää, kun mä kuuntelen, niin kuulostaa siltä, että sä vasta aloittelet. Niin. Mun mielestä mä vasta aloittelen kyllä. Ja vaikka sä oot tehnyt niin paljon kaikkea jo. Mutta kuitenkin, sulla on niin paljon kaikkea vielä edessä. Niin, mun mielestä, tai silleen, siis mähän oli niinku ite varmaan suurin shokissa siitä Helsingin mitallista, jos mä oon niinku ihan rehellinen. Koska mä sain siis 1,5 kuukautta ennen kuin se tuli. Niin, ennen kuin sä sait sen. Okay. Joo, kun sulle lähettää se sähköpostiin niin, ja pormestari on, sit mä oon silleen, että kuka? Sinä? Kun se oli perusteltu jotenkin silleen tosi niinku lämmöllä, tai silleen mä rakastan Helsinkiä. Helsinki on mulle tosi tärkeä paikka, niin se, että sä voit kantaa semmoisen mitallin mukaan. Mut sit ehkä myös sen jälkeen mä rupesin niinku pohtiikin just sitä asiat eri tavalla, koska kun sä saat siis kultaisen Helsingin mitallin, sä saat sen mitallin, mutta sitten sä saat semmoisen ihan jäätävän pienen taulun, missä mulla on mun eteen, sit siinä lukee niinku, että Helsingin tekijälle. Wow. Sit mä oon silleen, no mun on pakko olla se tekijä nyt. Niin. No nyt varsinkin. Pakko vaan grindaa. Nyt on pakko, mutta mun mielestä mä vasta aloittelen ja sit musta tuntuu, että mä myös nyt ehkä enemmän älyyn, miten pitää asiat tehdä. Mitä tulevaisuudessa? Mitä sä haluat vielä tehdä? Niin. Mitä unelmia sulla on? Kiitos. Hyvä kysymys. Siis, mä oon pohtinut paljon. Mä just 2 viikkoa sitten mä olin tämmöisessä tapahtumassa, missä oli politiikkaa teemaa ja sitten siellä mua pyydettiin puhumaan ja siellä yleisö oli tosi
ehkä yllättynyt, kun mä sanoin, että mua ei politiikka kiinnosta. Sit ihmiset perusteli ja olikin sitä mieltä, että sä oot että sä sopisit politiikkaan. Sitten mä perustelin heille tälleen, että mitä mä näen politiikkaa tai mitä mä koitan välttää, on niin politiikka ehkä on hyvä esimerkki siinä. Jos mä menisin politiikkaan, niin niiden ihmisten elämä ei muutu. Kenen elämä mä haluan muuttaa. Mun elämä muuttuu. Siis mä tykkään sun näkökulmasta jotenkin. Joo, mutta mun pitää olla rehellinen. Että eihän niiden elämä muutu. Mä saan se joku 7 tonnia. Niin, ja sä nautit. Sun elämä muuttuu. Et sit mä koitan olla tosi varovainen tollasessa, koska se fokus oikeesti muuttaa asioita. Niin sitten se, että kun ihmisillä on tietynlainen näkemys, että miten se pitää sen reitin mennä. Eduskuntaa, että Suomessa on 200 kansanedustajaa. Kukaan meistä ei osaa nimetä edes 10. Se on fakta. Mä en osaa. Niin, mutta just toi, että mulle se polku olisi jotain semmoista, millä on vaikutusta. Niin sit yksi mitä mä oon miettinyt, siis mua kiehtois, jos Helsingin kaupunki katsoo tätä, niin Helsingin kaupunki vink. Niin, siis mä haluaisin perustaa tämmöisen tavallaan, että se voi olla toimisto tai toiminta, missä nimenomaan kuultaisiin, ehkä otettaisikin selvää enemmän, että millä tavalla me voidaan auttaa ihmisiä. Että se datankeru olisi tosi puhdasta, koska mun mielestä siinä on 2 erilaista vaikutusta. Yksi on se rahankäyttövaikutus, siinä mielessä meidän tarvitsisi keksiä mitään. Et se olisi enemmänkin silleen, että me myös otettaisiin ne ihmiset huomioon. Sitten toinen olisi laatu, että päästäisiin tekemään laadukkaat palvelut. Ja sitten 3. ehkä semmoinen niin lisänä oli se, että me saataisiin myös ajankohtaisesti tietää ne ilmiöt. Niin, mitä tapahtuu. Joo, eikä silleen, että nyt me tiedetään, mitä tapahtuu, mutta se on oikeasti ollut 2 vuotta sitten ongelma. Meni jo. Ja sitten just toi, että ihmisten osallisuus, siinä olisi varmaan keskiössä isosti nuoret. Koska mä mietin vaikka just sitä tarinaa, mistä tuossa jo kerron, että kun oli itselläni 2 viikkoa tetissä. Ja sitten nyt kun nämä muut nuoret järjestää itse omaa toimintaa, mä ehkä halusin kannustaa enemmän, että meillä olisi tämmöisiä niinku, tavallaan toimintoja, jotka kannustaa nuoria jo pienestä pitäen niinku, osallistamaan nuoria, kannustaa pienestä pitäen heitä siihen, jotta sitten niillä olisi erilaisia työkaluja, miten ne pärjää sitten aikuisena. Tai sitten, että tulisi erilaiset osaamiset esiin, mikä auttaisi heitä miettimään, vaikka mihin lähtisi opiskelemaan, tai mikä ala kiinnostaisi, tai missä on ne mun vahvuudet. Ja sitten kun me ei jotenkin niinku keskitytä just siihen, että kannustetaan, mutta myöskään tuetaan, niin sitten se osallisuuden esiintuominen olisi tosi tärkeää. Koska sitten se on myös silleen, että mä aina sanon, mulla on semmoinen tavallaan sana, että jos meidän sukupolven pitää kohta ottaa koppia. Joo. Siis toi on niin siis ihan me ollaan pulassa. Me ollaan niitä aikuisia. Niin. Mut sit meille pitää myös luoda tilaa oppia. Kyllä, meille pitää antaa tilaa. Et sit me ei opita mitään, niin sit just se, että olisi niinku laatua näissä. Mut mä niinku mulle, kato, kun mulla on silleen, kun mä teen jotain, se on varmaan semmoinen, mikä ehkä moni hämmästyy, mutta mä tykkään niinku tehdä tosi laadukkaasti. Ei, mutta se on tärkeetä oikeesti. Joo. Ja niin sä pääset myös pitkälle, niinku oikeesti. Mä toivon, jos Jumala suojaisi. Jos ei, niin sitten se riittää täälläkin. Kyllä. Mutta minkälaisen naisen kanssa haluaisit jakaa tämän upean tulevaisuuden? Kyllä! Mennään ihan eri asiaan. Mennään siihen. Mennään nopeasti ennen kuin lopetan. No mulla on silleen siis, mä elän semmoista elämää, että se on semmoista tietynlaista, semmoista niinku, hektistä. Ei edes hetkistä, mutta se on myös tavallaan niinku, että mä ehkä tarviin semmoisen tilan. Okei. Joo, että mä niinku nautin siitä. Joo, että mä saan se tilan. Se varmaan johtuu myös siitä, että mä ehkä koen, että tarvii myös tilaa käsitellä niitä omia asioita tai kasvaa. Ja kasvuhan on hidasta. Se on tosi hidasta. Joo, mutta en mä loputtomiin voi vaan kasvaa. Niin, please, mäkin ajan sanoisi jotain. Joo, kyllä. Mut mä tuun varmaan siihen tulokseen, että kun mä tiedän itse, että jos mä haluaisin olla hyvä poikaystävä, se on työlästä. Enkä mä ole valmis näkemään se työ nytten. Wow. Ja mä tarkoitan sitä silleen, että mutta se on totta, että jos mä haluaisin olla hyvä poikaystävä, se on työlästä. Mikä tarkoittaa sitä, että jos mä haluan ottaa sen naisen huomioon, mun pitää nimenomaan. Että kaikki tämmöiset se vie aikaa, panostusta.
niin sit se, että mä haluan olla hyvä poikaystävä sun työlästä, niin mä tiedän myös se, että musta ei välttämättä olisi nyt hyvä poikaystävä. Haluatko mennä naimisiin? Kyllä mä haluan, joo. Hyvä, koska mä olisin valittanut. Kyllä, joo, siis mulle naimisimeno, perhe, ne on tosi pyhiä juttuja, mutta sit päällimmäisenä on nimenomaan, niinku, tai musta tuntuu, että kaikki mitä mä teen, siihen varmaan jotenkin niinku kiinnittyy se omat lapset tai perhe jollakin tavalla. Kyllä. Niin kyllä mä niinku haluun. Mutta ehkä niinku just se, että minkälaisen naisen mä niinku halusin. Musta tuntuu, että mulla on niinku tärkeetä, että jollakin tavalla se maailmannäkemys on tietynlainen sama. Tai silleen, että no, ei tarvi olla sama, mutta silleen jotenkin ymmärretään. Aika lähellä. Joo, ja sit mä oon tosi huono mun alaste opettajana neuvot, ettei elämässä pidä olla hiljainen hyväksyjä. Niin sit mulla on vähän semmonen periaate, jos mä näen jonkun ongelman, niin sit mä oon silleen hitto, että tossa on toi, että puututaan tuohon. Niin sit just se, että se ehkä tarvii semmoisen ihmisen, joka ymmärtää, että nyt se on puuttumassa, nyt taas tuolla. Ja sama jos hänellä on vaikka joku oma juttu, niin sitten mullakin on samalla tavalla ymmärrystä, että nyt hän on tekemässä sitä. Mut en mä tiedä, mä oon myös silleen, että jos olette katsonut romanttisia komedioita, kun mä oon 26, yleensä ne löytää toisin, kun ne on joku 35-40. Joo, siis tosi huolestuttavaa, mutta joo, mut silleen, mut siis mulla on myös silleen, että vasta 30-vuotiaana ehkä mä rupean tekemään suuria päätöksiä. Et 4 vuotta aikaa saa vielä tietyllä tavalla niinku. Se on pitkä aika. Mut se tarkoittaa myös sitä, että sä voit löytää. Nimenomaan. Mut se kansi, koska sä voit myös rakentaa jonkun kanssa. Et sun ei tarvii rakentaa tätä sun valtakuntaa. Kyllä. Ja vasta sit yrittää etsiä joku, joka on myös niinku nöyrä ja pystyy jotenkin tulla sun tohon maailmaan. Et sillai Mut mä ajattelen niinku, mitä tulee parisuhteisiin ja hyvänä, että sä etsi. Niin. Sama niinku, ei vaan se niinku tulee. Niin. Et sama tiiäks, me kaikki halutaan rikastua. No joo. Miksi me mennään Afrikkaan etsiä timantteja? Niinku, et sä voi etsiä. Et hyvät asiat ja laadukkaat asiat, ne tulee. Et sit pitää vaan olla se luotto. Tai sitten kun sä näet, niin sit sä myös tunnistat ja vaalit sen. Mut niinku, et mä en usko siihen, että kaikkea voi jahdata. On tiettyjä asioita, mitä sä voit jahtaa. Mut sit monia asioita sun pitää olla kärsivällinen. Sit mä oon oppinut itekin niinku taas vähän niinku antaa semmoista tietynlaista niinku vastuu. Et silleen mä tiedän, että jotkut asiat on mun käsissäni. Mut sit joskus sun pitää vaan katsoa ylöspäin. Joo, toi on ihan tosta. Joo, et hoida sä toi. Mut se on, ei mut oikeesti. Joo. Joonatan! Ai että! Onko sulla mitään vielä? Tarvitaan part 2. For sure! Ehdottomasti, siis mä tuun mielelläni, tää oli. Ihana keskustelu. Ja mä oon jotenkin niin iloinen. Musta tuntuu, että me ollaan saatu tosi paljon tänään. Isosti. Siis mä en tiedä, ollaanko me annettu yhtään mitään. Tätä jaksoa. Siis kyllä, mä en tiedä, ollaanko me annettu yhtään mitään, mutta mä koen, että me ollaan saatu tosi paljon sulta. Siis te ootte antanut paljon, sit musta tuntuu, että kun mä kutsun tätä köyhän terapiaksi, tää oli mun mielestä hyvää semmoista köyhän miehen terapiaa, että mä sain purkaa, mutta ennen kaikkea tää oli tosi kivaa, kiitos. Ihana. Kiitos että sait meidän kanssa. Kiitos. Soikai siinä. Oliko tää tästä? No niin, jakakaa teidän ystäville, perheelle. Kato, it's so weird in Finnish. Siis äiteille, isille, sanotaan. Tädeille ja kaikille, joo. Ja lähettäkää jollekin, joka on töissä Helsingin kaupungilla, että näkee tämän. Kiitos. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moro. Kiitos, moi moi. Moi.